se on tärkeää, että niinku syödään yhdessä, syödään samaan aikaan ja niinku keskustellaan ruoan ääressä. Että se ruoka just yhdistää kaikkia, että kaikki rakastaa ruokaa, että se on ihan luonnollista jokaiselle. Tämä on ollut tosi hauskaa, mä itse diggaan tosta makumaailmasta tosi paljon, mitä niistä tulee. Ja itsellä ei niinku ikinä ollut semmoista asennetta näitä aineksia kohtaan, että on useammankin kerran elämässä jo kokeillut ja maistellut näitä. Tämä on nyt vähän roskistettua voi, karamellisoitua sirkkaa. Kaikki tämmöiset trendit, mitkä saa ihmiset ajattelemaan, saa ihmiset niin kuin muuttamaan valintojaan, niin se on mun mielestä jo vaikuttamista. No musta se on tosi tärkeää tehdä niin kuin oikeita valintoja. Että ne on eettisiä ja ympäristöystävällisiä. Et mun mielestä se on ehkä tällä hetkellä se niin kuin tärkein tapa vaikuttaa sit yhteiskuntaan. Että jos tekee niin kuin semmosia fiksuja valintoja, että ei kuluta liikaa, ei syö mitä niin kuin sattuu tulee eteen, koittaa syödä terveellisesti ja niin kuin ympäristöystävällisesti. Nauttikaa ruuasta, nauttikaa yhdessäolosta terveellisesti ja turvallisesti. Tehkää järkeviä, hyviä ruokavalintoja, suosikaa kotimaan ja lähialueiden tuotantoa ja miettikää, miten voitte omilla kulutustottumuksillanne vaikuttaa. Bon appétit! Enjoy your meal! Hyvää ruokahalua.